Top 3 Scariest F1 Crashes Part 1. Takuma Sato, GP Austria 2002. Heidfeld battles for 5th, but the German is too eager on the brakes and the repercussions are horrific. Heikki Kovalainen, GP Spain 2008. Nyt on menty kovaa pihalle nyt uudestaan. Autosta hajoaa jotain. Nyt hajoisi kyllä tuossa autossa ihan selkeästi jopa aika kova, kyllä nyt toivotaan vaan, ettei olisi mitään sattunut pahempaa. Nyt on pallo. Nyt vähän pelottaa punainen. On aika syvälle sinne. Se pieni, nyt toivotaan, että Heikki on kunnossa. Jules Bianchi, GP Japan 2014.